No niin, Nagi Gamerin ehkä erikoisin spesiaalivideo lähtee nyt käyntiin. Valmistetaan semmoinen kuin nakkisuklaa. En tiedä vielä mitä se tulee. Se nakkisuklaasta voi tulla hyvää tai voi tulla pahaa nakkisuklaasta, mutta aloitetaanpa tekeminen. Toivottavasti sitä suklaa ja sitten käryy. Miten kävi kotsan tunnilla, suklaa rupesi vähän mustumaan ja käryisi minulla. Teho on täysille ja näin siellä iloisesti nakkisuklaa pyörii mikrossa. Toivottavasti tulee hyvää. Sitten jos on suklaakin, saa vielä sulaamaan siinä sitten. Tosiaankin käykää sitten kaikki tilaajat seuraamassa, mutta sieltä käykää seuraa IG:ssä. Löytyy nimellä nakki-gamer. Nähän siellä se nakkisuklaa pyörii. Alkaa jo tuoksua vähän kanssa tulemaan sieltä turka taas. Okei, taittaa paistua ennen kuin suklaa sulla. Voi jumalaa, tässä käy niin. Ei mitään. Tosiaankin nakkikämerin erikoisin spesiaali video tämä varmaankin. Oiko se suklaa kohta ihan niinku sulan? Vähän aikaa olla, pitäisi laittaa jääkaappi se vielä. En mä kyllä jääkaappi kautta sitä enää käytä. Menee liian pitkä video, saattaa tulla. No niin. Miltä se näyttää? Oisko syötävä jo? En tiiä. Antaa olla vielä. En tiiä, oisko syötävä. No niin, ja nyt kun se kulho siellä vähän menee ympyrää. Nyt on hyvä. Niin tähän tuli aikamoista tuota äkkiä, tommonen aarukko. Sekoitellaan vähän näitä aineksia täällä. Perhana suklaa, sulannusten kunnolla. Mitä noin, onks tää hyvää suklaata. Sitten laitetaan se jähmettymään. Ja täällä kaapissa olisi meille tilaa tälle. Tuo menee tuonne noin. Perkele mie. Hetkinen. Noin, nyt on nakkisukka tuolla mikrossa vähän niinku jähmettymässä. Tässä välissä käymme mun gamingista tuppia vähän esittelemässä, jossa on tämmönen. Otahan. Tästä koneenkin tuli ja nyt ei tule kyllä pelaamisesta videota, vaan nyt on tämän pärkä spesiaalivideo, kävin se vaan koneen laittaa nopeasti päälle. Sori pitkästä spessuvideosta, vaan tää tekeminen tahtoo vähän kestää. Tähän minun se suklaa, joka jähmettyy siihen nakkeihin kiinni. Ja se oikein jähmettyypi. Milloinkahan, olisiko se jo jähmettynyt se suklaa? Kokeillas. Juu. Kohta se olisi varmaan alkaisi olla syötävää tää suklaa. Tää nakkisuklaa. Tulee vielä toinen osa videossa, missä julkaisin sen syönnin. Nyt kiitoksia ja hei hei!